Sommarkvällen och snö och kicka oss ur. Inte förrän kvällen blir hemmans tur. Gällergan, hördes still i dag. Fingrar som det viblar om. I munkar lite så kan du bära bara. Lotta tulvilla. Raikasta lisää, elä kollekaan. Nyt enää. Joo, se. Kuuntele, Puki, eikö ole uskomattomia laulusuorituksia? Miten? Erittäin hyviä laulusuorituksia. Tuota on aina ilo kuunnella. No on kyllä. Minkälaisia kiltteystekoja olette tehneet tänä vuonna? Sanokaapa joku hyvä kiltteysteko, minkä olette tehneet. Vienyt roskat. Oho, aplodit! Siinä on hyvä. Joo, selvä. Auttaa äitiä ja isää kotitöissä. Mahtavaa. Kyllä, se on erittäin hyvä. Tuleeko muuta mieleen?